Rekisterit-osiosta löytyy yhteensä 4 eri rekisteriä. Siellä on luvat, kortit ja pätevyydet, velvoiterekisteri, määräaikaishuollot ja tarkastukset sekä lakisääteiset suunnitelmat. Luvat, kortit, pätevyydet rekisteriin. Te pystytte luomaan itsellenne rekisterin teidän henkilöstön luvista, korteista tai pätevyyksistä, esimerkiksi työturvallisuuskortista. Ja järjestelmä lähettää teille muistutuksen haluttuna päivämääränä, eli esimerkiksi 30 päivää ennen kuin kyseinen pätevyys on menossa umpeen, jolloin te pystytte varautumaan siihen ja päivittämään ne pätevyydet. Kun rekisteri on luotu, niin pystyy myöskin selaamaan tai hakemaan tai suorittamaan rekisteristä esimerkiksi tietyn pätevyyden omaavia henkilöitä. Jos teillä on joku työtehtävä, mihin tarvitte tietyn pätevyyden omaavaa henkilöä, niin pystytte sieltä semmoisen listan suorittamaan. Tai sitten tarkastelemaan vastaavasti, että mitä pätevyyksiä tietyllä henkilöllä on. Ja nämä kaikki rekisterit toimii tällä samalla periaatteella, eli te pystytte sinne sen rekisterin luomaan ja järjestelmä lähettää sitten teille muistutuksen haluttuna päivämääränä siitä, että nyt jotain pitää tehdä, pitää huomioida, pitää esimerkiksi päivittää pätevyys tai suorittaa joku velvoite. Velvoiterekisteristä löytyy sitten tosiaan lista tehtävistä, jotka pitää tehdä. Nämä voi olla esimerkiksi viranomaisen antamia määräyksiä tai vaatimuksia, jotka tulee ympäristöluvasta tai kemikaaliluvasta. Ja täältä pystytte uusia velvoitteita sinne luomaan ja valitsemaan sitten, että milloin se muistutus lähetetään ja kuinka usein se lähetetään. Esimerkiksi jos jätevesinäyte tulee ottaa kahden kuukauden välein jostain tietystä kaivosta, niin järjestelmä lähettää silloin sen muistuksen teille siitä. Sitten on rekisteri määräaikaishuollettaville tai tarkastettaville laitteille. Ja jälleen kerran samantyyppinen kuin nuo edelliset, eli pystyy täältä luomaan sinne, lisäämään uuden laitteen ja sitten määrittelemään, että milloin se seuraava tarkastus sille kyseiselle laitteelle pitää tehdä ja sitten myöskin, että kuinka monta päivää ennen te haluatte sen muistutuksen itsellenne siitä asiasta. Ja jokaiselle laitteelle voi antaa sinne oman vastuuhenkilön, eli järjestelmä lähettää aina sille vastuuhenkilölle sen muistuksen. Ja sitten meillä on toi lakisääteiset suunnitelmat rekisteri täällä. Eli kyse on suunnitelmista, jotka tulee laatia yritykseen. Siellä on esimerkiksi yhdenvertaisuussuunnitelma, henkilöstösuunnitelma, koulutustavoitteet, pelastussuunnitelma. Ja sama logiikka kuin aiemminkin, eli kirjaatte milloin seuraava päivitys tulee tehdä ja milloin haluatte muistuksen siitä. Mikäli haluatte tuoda sen suunnitelman myöskin tänne vielä talteen, niin pystytte se tuonne liitteenä lisäämään.